Panattan Super Viking Press on monitoimilaite, jossa voit tehdä paitsi 2 eri pystypunnerusvariaatiota, mutta myös pohjannousun seisten. Voit tehdä pystypunneruksen joko molemmat kädet kerrallaan, tai jos haluat, myös yksi käsi kerrallaan. Voit joko vapauttaa tai lukita laitteen 2 tai 1 kädelle tehtäväksi metallisella vivulla. Säädä kahvat pituuteesi sopivalle korkeudelle vetämällä nupista ja nostamalla tai laskemalla kahvaa tai kahvoja ylöspäin. Lisäksi voit vetää keskeltä ylimääräisen tukikahvan, josta voit pitää kiinni yksi käsi kerrallaan tehdessäsi. Pohjanousua varten käännä molemmat pehmusteet ala-asentoon ja asetu laitteeseen siten, että pehmusteet ovat jämäkästi hartialinjasi päällä. Pyri suoristamaan nilkka mahdollisimman suoraksi jokaisella toistolla.